Terve moi! Kohta tässä Suomi-talossa alkaa ainutlaatuinen tilaisuus, viimeinen tänä vuonna ennen juhannusta. Ja tähän kokoontuu pietarilaisia, suomen kielen harrastajia ja työntekijöitä. Ja yritän ihan tämän tilaisuuden aikana keskustella ihan lyhyesti joidenkin kanssa, koska monet ovat mun hyviä ystäviä ja kollegoja. Esimerkiksi nyt annan puheenvuoroni Rinalle, joka on Pietarin top manageria tai ihmisiä, jotka ovat kehittäneet yhteistyötä suomalaisten yritysten kanssa. Все привет! Здесь сейчас, в доме Финляндии. Вот. Начнется замечательное событие последнее в этом году, официальное перед Ивановым днем, это я имею в виду. И здесь присутствуют, собираются люди, которые имеют непосредственное, даже, может быть, очень прямое отношение к финскому языку, к финской культуре, к сотрудничеству с Финляндией, разные специалисты и разной степени включенности. Но многих я тут знаю, потому что многие из них являются моими давними хорошими друзьями. Вот рядом со мной Ирина, которая представляет, наверное, бизнес-сообщество Петербурга, которое начинало хорошие связи с финскими, ну и, может быть, не только с финскими предпринимателями. А вопрос у меня к ней будет вот такой. No niin, sinä olet tullut tähän osallistumaan tähän tilaisuuteen. Varmaankin puhutaan suomalaisesta Pietarista. Mikä on sinun suomalaisen Pietarin pääkohde, pääpaikka? No hei kaikki, olen Irina Krasnova Ischam Finlandista. Ja mä oon ollut töissä niin Suomen bisneksen ja suomen kielen parissa jo tosi monta vuotta ja mielenkiinnolla odotan tätä tilaisuutta. Ja tietysti niin kuin, nyt ollaan Suomitalossa ja tietysti se Suomitalo on minulle tietysti tämmöinen Suomen Pietarin pääkohde. Voisitko sanoa, mikä on sen osoite? Большая конюшня 468A. 468A. Se on virallinen osoite. Ja. Eli monta taloa tässä, koska se on ollut varmaankin joku pieni kortteli. Se toimi Pyhämarian kirkon yhteydessä. Aivan oikein. Kiitos Irina ja oikein hyvää tilaisuuden alkua. Me kaikki sitä odotetaan. Oikein hyvää tilaisuutta. Kiitos, kiitos. Suomen kartta on täällä. Hetkinen just. Pietarin suomalaiset mestat, suomalaiset paikat. Ja minä olen jo lähtemässä Suomi-talolta ja mukana on minun hyvä ystävä ja kollega Seppo Kantervo. Seppo, hetkinen, odotapas. Sano vaan, mikä on sinun, sinä olet pietarilainen, eikö niin? Ei, mä olen petroskolainen. Sinä olet petroskolainen, okei, mutta olet asunut jo Pietarissa. Kauan kyllä mä asun. Joo, hyvä. Onko sinulle joku lempi suomalainen paikka? On kyllä. No mikä se on? Vasilievskin saarella on pieni semmoinen, pieni paikka. Ja se on nimitetty on Finski Periulok. Aa, suomalainen kuja. Kyllä. Hyvä, hienoa. Mä asun siellä ihan lähellä. Se on kohtalomerkki. Varmasti. Kyllä. Kohtalokas merkki. Hyvä on. Kiitos. Hyvää jatkoa. Jatkoa. Hyvää ja hyvää juhannusta. Ja hyvää juhannusta. Kiitos.